Hyvää huomenta. Tosiaankin joo, mä ajattelin, että mulla on kohta 200 subia täynnä. Mä en ikinä edes ajatellut, että mä saisin edes 50 subia YouTubessa. Mä ajattelin, että mä teen tämmösen pienen erikoisemman niin kun pelailun tähän, että tämmöisellä ihanalla klassisella pelillä kuin Half-Life. Alun perin mun piti se Half-Life 2 tehdä se peli, mutta toi, niin kuin mä oon sanonut moneen kertaan, että noitten Source-pelimoottorien kanssa mulla on ongelmia sillä, että niin kuin jostain syystä tulee vaan hirveä desynkkaus paskaina niitten kanssa. Mä en tiedä, missä helvetistä se johtuu. Joo, kuitenkin. Onneksi tää Half-Life 1 näyttää toimimaan ihan hyvin, joten miksei tehdä siitä? Siitä on tosiaan kyllä aikaa, kun mä oon viimeksi tätä pelannut, että niin kun, mä oon Half-Life 1 pelannut varmaan viimeksi joskus 2001 tai 2002 joku niin kun, semmoinen aika tarkka päivämäärä, että koska mä oon viimeksi tähän peliin koskenut. Tuli vaan mieleen tuossa, kun kattelin Steamia, niin se oli siellä listassa, ajattelin, että hetkonen, mä voisin asentaa Half-Life 1, kun tuli mieleen, tai niin kun tuli semmoinen hinku, että voisi kokeilla jossain vaiheessa pelittää muutama Half-Life 1 modi. No sitä jotain hyvää vanhaa. Ja no, siitä tuli sit mieleen, että tehdään tästä näin pelailu. Ja sori muuten, jos tää mun äänenlaatu on nyt jotenkin huono tässä mikrofonissa. Mä käytän tätä huonompaa headsettiä, kun mä en jaksanut pistää kiinni tota parempaa. Tää oli tämmönen extempore idea itse asiassa, kun mä tässä koneella pyörin. Ja kattelin niin kun, noita, pistin niin kun pakaten uusia Bioshock-videoita, niin, ja silleen. Kuitenkin. Helikopteri. Mä en oo ikinä tätäkään peliä pelannut läpi asti, että niin kun, kumpakin Half-Life-peli pelannut tosi pitkälle, että niin kun, melkein loppuun, mutta ikinä mä en kumpaakaan mennyt läpi. Sitten kun siitä on vielä niin kauan, kun mä oon viimeksi tätä pelannut, että voi tulla pikkusen ongelmia löytää oikeet reitit tässä näin pelin aikana. Kai ne sieltä sit jossain vaiheessa tulee vastaan sellainen, että eihän niistä ohitte voi kävellä. Ja mä en oo mitenkään erityisen hyvä tässä pelissä ikinä ollut, että jos mä munailen kauheasti, niin se on, älkää välittäkö siitä. Frapsis olisi kyllä tosi hienoa siinä, että pystyisi näkemään ton ajan, että kauan kuin on nauhoittanut. Sillä tavalla, että voisi tehdä tämmöisiä 10 minuutin pätkiä. Että ei tulisi tehtyä semmoisia, niin kuin normaalisti kun mä nauhoitan, niin mä nauhoitan jotain 20-30 minuuttia. Sitten mä teen niistä sen muutaman 2 tai 3 videoa, mikä niistä tulee. Ja välillä se niin kuin, sit jossain vaiheessa tietää, kun mulla ei ole mitään, millä mä niin kuin, pidän kirjaa siitä kauan, kun mä oon nauhoittanut, niin sinne videot niin kun menee sillä epätasaiseen tahtiin, että mä jossain keskellä video sanoin, että okei, seuraavassa videossa jatkuu, Sitten 2 sekuntia sen jälkeen, niin taas tulee taas, ei, jatketaan videon parissa, jei. Mut joo. No, ei kai sitä teitä oo haitannut ennenkään, niin ei kai se nytkään haittaa. Mä voisin periaatteessa jättää kokonaan, tai no, joo, no, antaa sen olla vaan, täytyy nyt ilmoittamia ihmisille, että milloin mä jatkan uutta videossa. Hitsikö tää alku kestää näin pirun kauan? Tää oli kyllä aika hieno silloin joskus, milloin tää peli tuli, 98 vai? Kun mä ensimmäistä kertaa näin tän pelin, niin tää aloitus oli niin pirun komea, ja tää oli niinku, että wow! Mä kaverilla kattelin sitä, kun se pelasi Half-Life. Continued employment in the Black Mesa Research Facility. Yay! Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately. Work safe. Work smart. Your future depends on it. Yo. Mä oon itse asiassa pelannut kaikkia näitä Half-Life, että mä oon niinku Half-Life 1, sitten lisärit Opposing Force ja Blue Shift, vai mikä sen nimi oli. Mä en muista sitäkään enää, niin niitäkin on pelannut, mutta Opposing Force mä taisin mennä läpitten muistaakseni. Opposing Force.
Onks tää nyt sitten se niinku Half-Life 2 on niinku se Barney? Onks tää se tyyppi vai onks tää vaan joku sen lukuisista kaksoisvelistä? Morning, Mr. Freeman. Morning. Looks like you're running late. Yeah, my fault. Ai. Okei. Okay. Pysy mä kävelee, hän tästä kävellä. Ei. No. Noni, avaa sovi mulle. Boing. Tämä menee kyllä ihan mielettömän nopeata tahtia. Eikö tässä muuten jossain vai pitänyt näkyä se G-Mani vai mikä se on se pukumäijä se... Sitten kun mä edes muista sen nimen. G-Man? Oliko se G-Man? Vai G-mies? Mikä G-Man? En mä muista. Ei. Ja mä en tota noin niin, jos tässä on jotain semmosia niinku kaikkilaisia erikoispikkukivoja mitä voisi tehdä, niin mä vittu mä oon seinäski, päästäkää mut irti. Älä nyt sano, että mä jumisen tähän näin. Hienoa. Tää on oikein siistii. Tota, vittu, älä nyt sano. Tallensikohan tää peli missään vaiheessa? Okei. Okay. Huh, tää autotalle, tai autosavis tohon, noin vittu sentään. Tää nyt jumisen seinään tolle. Meneekö tää tosta kykky menee? Saatana sentään. No. Kokeillaan uudestaan, tällä kertaa ei mennä seinään sisään. Niin kuitenkin mä olin sanomassa, että niin kun, jos tässä tulee semmosia pikkukiva juttuja, niin kun, että just esimerkiksi toi, kun menee paineleen noita näppäimiä ja muita, niin nyt tuu tekee niinku hälytyksiä sit noin niinku torukordoniin. Mä ajattelin, että mä en semmosia tee laisinkaan, että mä vaan menen eteenpäin, mä haluan sanoa nopeesti. Pysytäis tällä kertaa tässä keskellä, niin ei jumituta latausruudun aikana seinään. Jei! Noni, nyt mä pystyn liikkumaan. Noni, auki. Jei! Mr. Freeman, I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about 20 minutes ago, and I'm still trying to find my... Okay, yeah, blah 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 blah. Not interested. Okei, okay, katsotaas minne mun piti mennä. Tähän suuntaan tietääkseni. Ja... hello, Gordon Freeman. Hi! It's good to see you. Yeah, you too. Ei tänne. Olisiko... tää suunta. Ja juhuhuhu, täältä näin käydään poimimassa. Hevesuitti. No. Mä ajattelin, siitä tulisi se hieno musiikki, mikä tässä alkaa... Eikö sä just kävellyt mua vastaan tuossa käytävässä? Saakelin kloonityyppi. Aukeeks nää ovet itsestään vai täytyyks mun tosiaan niinku painaa E-tä? Mitä ihmettä? Kuinka sä tämmönen musiikki rupes nyt soimaan? Yeah, I know. I'm the one who has to do the dirty work every time. Mitä tämmönen musiikki? Mä muista tällaista, mut... No. Jostain syystä tää vaan ei oikein sovi tähän fiilikseen. Siis niinku mitään ei tapahdu ja kauhea tämmönen teknojumputus soi niinku, et jää. Ase koodat. Hi. Hi. What's up? Hi. What's up? Na-na-na-na-na. Control room. Good to see you. Ah, Gordon. Hei. Here you are. Hei, sähän oot se... Onks sä se tyyppi kakkosesta? Ja sä oot varmaan se Necrolta puuttuu jalka. Mitä sä nyt täällä teet? Pois, us! Kuka mulle nyt puhuu? Kuka sä oot? Tätä kaikki niin samanlaisia. En kestä tätä, mä en kestä tätä. Paineita. No okei. Okay. Lopetetaan pelleileminen ja mennään eteenpäin normaalisti. Okei. Okay. Mä luulen, että...
jos koko paikka räjähtää käsiin, niin mä ajattelin, että ei oo ihan hyvä idea... tohon suuntaan. Ei oo ihan hyvä idea varmaan mennä tekemään minkäänlaisia niinku kamalia kriittisiä kokeita, jos... test lab tähän suuntaan. Ai. sit mennään tänne ja kuunnellaan kahden tyypin löpinä.